Hyvää huomenta tai oikeastaan hyvää päivää. Kello on jo 12. Valvottiin aika pitkään nyt, niin sitten tulee tämä myöhemmin liikkeelle, että on niin saatanan kuuma. No, nyt lähdetään katsomaan keskustaa tää päivä ja katsotaan mitä sitten sieltä löytyykään. No niin, taisin vahingossa törmätä sitten tällaiseen espanjalaiseen Michelin, eli Monteuksen kautta tässä ottamassa kahvia ja sitten yhtäkkiä alkoi keskustella tänne paikalle meidän kanssa. Se lupasi näyttää vähän meille paikkoja. Katsotaan missä se vie meitä. Sebastian näytti meille vähän paikkoja tässä Madridissa ja kertoi siitä. Et ensimmäiseksi kun päästiin just baarista, hän kysyi, että ollaanko minä ja Matteus pari vai ollaanko me veljeksi. Ja sitten sen jälkeen niin hän kertoi meille, näytti kartaa, että minne kannattaa mennä. Ja nyt sitten hän jätti sitten meidät tämmöiselle puistikkoon. Ja sitten me tästä jatketaan Grande Vialle ja katsotaan miltä sitten siellä näyttää. No niin, me käydään vähän sen kotona tässä, metro kun sen verran pitkä matka. Tavataan Hostiassa pari kaveria myöhemmin tuolla keskustassa yöllä. Toivon mukaan. Siis oh my god, me ollaan pistetty justiinsa meidän nämä kaikki laittautumiset valmiiksi. Me ollaan nyt lähdössä kaupungille. Siis meidän Hostiasen 3 kaveria, me tavataan ne siellä. Ja niin. Ollaan vähän paikallisten kanssa pidättämässä. Katsoo mitä käy. No.